Tervetuloa muulle videolle. Tämän videon teema on Palostoren uudet tuotteet, mitä mä tilasin viime viikolla. Ja nyt ruvetaan avaamaan vähän niitä noin. Se on hyvä vessi. Otetaan tuon kameran eteen. Tuo noin. Onko hyvin teitä? No niin. Palostori on toki lisävalojen ykkönen, niin kuin mä itse sanoin. Kato, täällä on tuo lähetekuitti. Tai lähete itse asiassa. Tuon noin. Paperia. Lisää paperia. Vielä lisää paperia. Nyt näkyy jotain. Paperia. Ja paperia. No niin, nyt. Pureiluksi. Kumpas tämä on. Katsotaanpas. Täällä on itse asiassa kaksi. Uutsin nevadaan. Katsotaanpas. Noin. Niinkö liian suus? Ei kai. Tämä on tuosta päästäkin auki. Täällä on johto, joo. Hyvä. Avataanpa toinen. Päästä auki. Noin. Täältä noin. No. Aipo lipsauttaa. No niin. Sitten katsotaanpas. Päätyjalat. Mitä muuta täällä on? Kiskot. Tai mitä tai rampuihin. Tai muuta täällä on. Katso tuo. Täällä on nuo jalat. Varmaan näette. Sitten tuo on tyhjä. Nyt itse lamppu. No niin, nyt päästiin oikein asiaan. Tuo. Tässä on siis se pureiluks. Tämä on se toinen lisävalomalli, mitä mä tilasin. Tuolta näkyyköhän se. Tässä on se pureiluks. Black Boost se. S200 mun mielestä, jos on musta väärin. Haaveja tuohon. Sitten toisaan sama homma tuossa. No toisaan väärinpäin, näin. Nämä samat tuossa, tuossa toisinaikin. No ei. Noin. Tuota. Oi että. Purehduks. Elikkä tämmösiä kaksi tilasin. Ja nämä tulee mun Corollaan ilmeisesti. Sitten avataan se paketti, mitä mä oon eniten odottanut. Nämä tarvitaan. Nämä vaikka tuohon noin. Sitten piuu. Noin. Ja tuosta jättää auki. Ja taas paperi. Voi että. Paperia ja nyt pitää näkymään joku valtava laatikko. Täällä on kaksi valtavaa laatikkoa. Mutta katsotaanpas. Kampas. Täällä on ruoanta. Ei voi. Tuossa on tiputtu auki. No niin, on tiukka. Jaa. Tämä on sitten väärinpäin. Hetki, koitetaan nostaa tässä. Koitetaan niin painavaa. Joo, kato perhe. Noin. Joo. Onpas painava lampuksi. Ja lisää valoksi. No niin, nyt te katsotaan.
Kabum! Tämmönen. Pikku jätti. Pikku tämmönen muu. Miksi sä voi sanoa? Se on tämmönen... Tämmönen pikku mörkö. Vai mä tiedän muuta niin. Pikkukai mörkö. Kolme tuota. Moi. Ja tuota tässä oli tuota... Tuota... Oh. Korjuu vähän se. Jatkovarrella tämä näin saata. Niin kuin jatkojolla tämä näin. Tämmönen tuota... Tuo. Sitten vaan toinen. Noin, nyt on kyllä iso laatikko. Katsotaanpas. Noin, helpoin. Tuo. Tämäkin on väärin. Ei voi mitään. No, sanotaan pois. Sä on sen kummempaa vai mitään? Laatikot, tyhjä laatikko ei määrä lähti äsken käsi. Haittaa. Ui. Tyhjä. Noin. Ja nyt tuota... Asetellaan nämä näin tuohon. Tuo. Tuohon otan. Tuohon noin ja tuohon ja tämä tähän. Noin. Siinä mun lisävalot, uudet lisävalot, mitkä pitäis tuon korollaan. Ja nyt otetaan vähän kuvia ja vähän toista videokuvakulmaa ja semmoista. No niin, tässä on nousi pöydällä. Ja niin huomaatte, että se on tämä lusikka, niin se on niinku aika iso. Eli se on niinku tuo. Tämä halakasi on 22 senttiä ja tuossa on nuo keskimmäiset on nuo pitkään kantama ja noin leveyden ja otin tässä muutaman kuvia, niin niin otin tuon lusikan vertauskohteeksi, että minkä kokoisia ne on ja mä sitten tässä on esittelyvideo ja nyt mä otan sitten videota kun mä asennan näitä. Tai kukaan mulla asentaa kaverina ne ja kytkee näin. Niin mä otan siitä videota ja kuvia paljon, mutta nyt sitten on se seuraava vaihe, että mä suunnittelen ja rupean suunnittelemaan ja perehtymään niin kuin suunnittelutyöhön. Että miten mä niin kuin nämä laitan ja miten mä kytken ne ja miten mä toteutan ne. Tiedätkö sen korolan keulan nämä pienet ja miten nuo suuret ja laitanko vain toisen vai molemmat. Vai toisin. Niin, tässä on oikeasti niin miettimistä tämä ei ole tietysti mikään easy piece homma, mutta tässä oli tämmöinen video, niin nähdään ensi videolla. Kiitos.